Tässä animaatiossa käsitellään onnettomuutta, jossa työntekijä puristui heiluvan taakan ja telineen väliin. Tapahtumat etenivät seuraavasti. Työntekijä oli siirtämässä betonielementtiä siltanosturilla. Taakka lähti heiluriliikkeeseen, jolloin työntekijä teki korjausliikkeen. Väärin ajoitettu liike vahvisti heilumista ja taakka iskeytyi päin telinettä, jonka edessä työntekijä seisoi. Työntekijä kuoli iskusta saamiinsa vammoihin. Paras keino ehkäistä vastaavia onnettomuuksia on hallita nostotyön riskit ja tunnistaa vaara-alueet. Käymme seuraavassa läpi tärkeimmät vaiheet. Minimoi taakan heiluminen ja varmista painopisteen säilyminen. Valitse nostoapuvälineet taakan mukaan ja varmista, että ne on tarkastettu ja hyväksytty. Heilumisen ehkäisemiseksi voidaan käyttää nostopuomia sekä varustaa nosturi taajuusmuuttajalla ja aktiivisella turvallisuustekniikalla. Suunnittele siirtoreitit niin, että useilta pysähdyksiltä vältytään. Varaa riittävästi tilaa taakkujen siirtämiselle ja varmista näkyvyys nosturin käyttöpaikasta. Tarvittaessa käytä kameroita tai merkinantajaa. Varmista, etteivät työntekijät vahinkotilanteessakaan päädy taakan alle tai vaara-alueelle. Nosto- ja vaara-alueet tulee rajata ja merkitä selvästi. Nosturissa voidaan käyttää myös varoitusvaloja ja äänimerkkejä. Huolehdi työtilojen ja kulkuteiden turvallisuudesta ja siisteydestä. Perehdytä työntekijät tunnistamaan vaara-alueet ja ennaltaehkäisemään vaaratilanteita. Laadi selkeät ohjeet päivittäisiin ja vaativiin nostoihin ja varmista työntekijöiden osaaminen myös häiriö- ja poikkeustilanteissa. Tee selväksi, että vaara-alueelle meneminen on ehdottomasti kielletty. Ohjeista turvalliset toimintatavat, jos vaara-alueelle meneminen on välttämätöntä. Vaadi ja valvo ohjeiden tinkimätöntä noudattamista. Painota, että keskittyminen työn turvallisuuteen on oleellista tapaturmien välttämiseksi. Ota työntekijät mukaan tunnistamaan ja ennaltaehkäisemään riskejä, jotka voivat johtaa keskittymiskyvyn herpaantumisen kautta tapaturmaan. Terveenä töistä kotiin, joka päivä.